päivy! Mun kodista! Sä et mua määrää! Ihanaa, että sä vaivannut tulee, mut se oli liian myöhäistä. Äiti on päättänyt, että me muutetaan. Mä aion ottaa mustavarayhtiöiden ohjakset itselleni, ja sä autat mua siinä. Tässä helvetin peleilyä tää on. Mä olin äsken treffeillä teidän molempien kanssa. Tää oli niinku mitä? Tsuppidu. Tsuppidu vaan.